Moikka! Tällä videolla minä näytän yhden minun lempikirppiksistä. Minä olen aikaisemminkin esitellyt teille näitä pääkaupunkiseudun kierrätyskeskuksia, mutta tämä kyseinen tavaratalo löytyy Vantaalta Koivukylästä. Ja siis tämä on valtava! 2-kerroksinen ja 3 000 neliötä. Häätyy melkein sanoa, että jos et jotakin täältä löydä, niin sinä et edes tarvi sitä. Ja hei, joululahja vinkki varsinkin sellaiselle henkilölle, jolla on materiaa jo vaikka ja mitä, ja se oikeasti ei tarvi yhtään mitään, niin tee sille joululahjaksi herkkukori. Eli tässäkin vilahti äsken tuo kuva erilaisista pajukoreista, niin ne on kuin uuden veroisia ja maksaa niinku, olisiko ollut ehkä femman kappale, niin ei ole mitään järkeä ostaa useammalla kympillä uutta tuommoista koria, kun sen voi ostaa käytettynä, kun todennäköisesti se ei myöskään mene mihinkään esille sille lahjan saajalle. Ja hän voi sitten antaa vaikka sen eteenpäin. Mutta sinne herkkukoriin, mitä siihen laittaisit? Mitä siihen tykkäisit, että sieltä löytyy? Onko se niinku juustoja, jotain hyviä keksejä, vai mennäänkö suklaa- tai herkkulinjalla? Mutta semmoinen aika kiva semmoinen lahja antaa niinku herkkukoriin, että siitä on iloa ainakin jonkun aikaa ja hyvä mieli tulee. Ja tässä videolla näkyy nyt kuvissa tuossa lopussa tuota urheilupuolta yläkerrasta, niin se on tosi laaja. Että varsinkin niinku noita talviurheilun välineitä, niin ei ole mitään järkeä ostaa lapsille niinku joka vuosi uusia ja isompia, niin kannattaa oikeasti hyödyntää olemassa olevia vehkeitä niin sanotusti.